Moi, mä oon Tiia, maisemasuunnittelija Rambollilta. Mun työhön kuuluu muun muassa katujen ja puistojen suunnittelu. Ja välillä niitä puistoja löytyy tämmöistä ryteikköisistä metsistä. Mä teen tällä hetkellä jatkotutkintoa ylemmässä ammattikorkeakoulussa ympäristöteknologian puolella. Ja siinä on ollut pääpainotuksena ilmastonmuutoksen hillintä. Ja mä teen sitä myös tällä hetkellä töissä ja koen sen tosi mielekkääksi, koska tuntuu, että pystyy oikeasti vaikuttamaan tulevaisuuteen. Teen tällä hetkellä pääasiassa laajoja monialaisia projekteja, muun muassa virtavesiin liittyen. Ja sen lisäksi mä teen hulevesisuunnittelua paljon, eli sadevesiä, jotka ilmastonmuutoksen myötä kasvaa. Mun tämänhetkisiä kohteita on muun muassa Tikkurilan padonpurku ja lisäksi olen tehnyt Niittykumun metroaseman ympäristösuunnittelua tässä viimeiset 3 vuotta. Sieltä mä oon suunnitellut katuympäristöt ja lisäksi kaikki puistot, joita sillä alueella on. Mun työ vaikuttaa konkreettisesti esimerkiksi ihmisten elinympäristössä niin, että kun me suunnitellaan kiveyksiä, niin me tehdään kiveykset niin, että myös esimerkiksi näkörajoitteiset pystyy kiveystä seuraamalla löytämään bussipysäkille metroasemalta tai toisinpäin.